яблони и груши поплыли туманы над рекой. No niin, eli näin sille Terple sitten kävi, että Leipo tai siis ei leikannut kiinni kuitenkaan, mutta en tiedä näkyykö yhtään kameralle. Tuossa on hirveän armotus pytyy se. Mäntä oli kans ihan järkyttävän näköinen. Sehän johtui sitten tästä näin. En tiedä tos miten näkyy videolle, mutta kauheat välykset ja sivuuttaankaan ei mun mielestä näin paljon kuuluisi olla. Ja nyt täällä on tässä vaiheessa tästä on magneetto ja staattori ja kytkinkoppa irti. Kytkinkopassa on jo stepaat irti ja sitten multa täällä se kaverilla käyttää, että saa pulttipyssyllä tämä auki tästä, kun tääkin meni jo paskaksi tuosta, kun olikin vähän tiukemmasta kuin luulin. Niin, eikö tässä mä aukasin tässä nuo lohkot ja vaihdan kampura ja kampuran laakerit ja sitten tulee tuo Stake 6 50cc pytty ja joku kampura. Kyllä tästä varmaan vielä mopo tulee joskus. No niin, se on projekti edennyt ja se on lohkot nyt auki ja kaikki laakerit ja tiivisteet on irti. Tämä oli melko tiukossa tämä kytkinruunu, se ei mennyt pulttipyssylläkään auta aluksi, mutta kyllä sitä aukesi kuitenkin. Tässä vaan oottelee uusia osia. Ei oo oikein mitään mitä tehdä ennen sitä. Ehkä jouluaikoihin valmistuu tai aikaisemmin. En tiedä vielä. Kassausvaiheesta mä sitten teen varmaan erillisen videon. Joo. Tää pitäis tää putki hinkata, kun tää on ihan ruosteessa. Ruosteessa niin pitäis hinkata jotenkin. Eikö sinne? Kyllähän tää tästä etenee pikkuhiljaa.